Matti. Tervetuloa Sipan Jätkäpajalle. Nyt olisi tarkoitus aloittaa tämmönen uusi moottoriprojekti ja oikeastaan on nyt aloitettu jo monta vuotta sitten ajatustasolla tämä moottori, mutta tarkoitus olisi kumminkin tehdä kaiken tämmöisen meidän turbohapautuksen sijasta tämmönen vaparimoottori tällä kertaa ja tää olisi tarkoitus pistää siihen meidän 36, mistä se rupesi se alkuperäinen se sinkkuvanos M52 pitävän meteliä ja aatoilemaan tehojen kanssa sun muuta, niin tää olisi tarkoitus mennä sen tilalle tämä projekti. Ja tässä olisi ihan yksinkertaisesti tarkoitus tehdä semmonen joku 300 heppanen M52-pohjainen vaparimoottori siihen 36. Ja turbollahan se olisi ihan helppo tavoite, mutta se vaparina ei olekaan ihan niin helppo kuin voisi kuvitella, että ainakin miten jenkit antaa ymmärtää, että kun nokat pistää sun muuta, niin saa 300 heppaa jostakin SP2, mutta ne on näitä jenkkihapautuksia ja niiden ne tehot ei pidä ikinä paikkaa, se on aivan liian yläkanttiin, niin oikeasti se ei ole ihan mikään läpihuuto juttu, mutta tästä se olisi nyt tarkoitus tehdä tästä moottorista. Mä sen mikä siellä on paikallaan, niin mä muutan sen takaisin vakioksi ja pistän sen naftaliiniin ottamaan, jos joskus tarvii vakiomoottori sen takaisin, niin mä en siihen koske. Mä teen tähän ihan uuden moottorin tästä näin. Ja tämä on E39 peräisin oleva M52 P28 TU, eli tuplavanos 2.8 moottoria. En tiedä yhtäkään moottorihistoriaa E3 se on peräisin. Mä kävin mikä harrastaa toverilla tämän purkanut sitä E3 pois, niin lunastamassa tämän siltä pois. Ja tää on paskanen, kun mikä on koittanut tää peistä täällä pikkuhiljaa. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on ollut kunnon seppä asialla näiden tiivisten liimojen kanssakin. Ja tähän on nyt tohon Petri-autoon purettu vähän osia, mä tilasin tähän uudet tilalle. Mutta tosiaan tätä olisi tarkoitus jättää pohjana ihan vaan sen takia, kun tämä tuplamanoksessa on niin paljon semmosia parempia ominaisuuksia niin kuin tuossa sinkkuvanoksessa. Eli saadaan isot tehot alapainoisen kuumemin kärsimättä tällä tuplavanosysteemillä ja muutuvapittuksen imusarjalla ja sitten tosiaan parempi jäähytinistä kierto on näissä ja sitten kannen tiivistänä ohut MLS-tiiviste, mikä on paljon parempi ja sitten tosiaan se vanosta saadaan säilyttää portattomasti, niin se helpottaa säälön kanssa ja sähköistä termostaattia niin saa ohjattuja lämpöjä sen mukaan tarkemmin tästä vehkeestä ja vaikka mitään muuta hyviä puolia, niin tehdään tästä, että mulla alun perin oli melkein tarkoitus se sinkkuvanos muuttaa tuplavanokseksi ja päätellään näitä systeemejä siihen, mutta ehkä se on helpompi tehdä tämmöisestä tuplavanoksesta suoraan tämä projekti. Mutta tämä olisi tosiaan tässä. Tähän olisi tarkoitus ainakin se iskutilavuus muuttaa 3-litraseksi. Tuolla mulla on 3-litrasen kampura oottamassa. Sillä saadaan vääntöjä tähän vehkeeseen lisää. Se toki ei tule ihan ilmaiseksi se homma, se alkaa ne välillä ongelmat 3 metrin kampuran kanssa, niin tänne joutuu varmaan se överikalliin Atin damperin pistämään. Tähän olisi olemassa semmoisia halvempikin ratkaisuja, missä on adapteri, millä saa Sevyn damperin, Atin damperin tänne ja siinä säästäisi joku 300-400, mutta siinä on se ongelma, että siihen ei saa ilmastoinnin hiinapyörä kiinni ja mä haluan pitää ilmastoinnin siinä autossa, kun mulla kerrankin on sellainen auto, missä on ilmastointi. Pidetään se ilmastointi siinä, niin varmaan joutuu sen överikalliin Atin damperin tilaamaan vaikka motosportilla, jos meinaa, että tää pysyy nipussa, koska se hevosvoima, että ei tule ilmaiseksi, se käytännössä tarkoittaa sitä, että pitää sitä moottoria kierrättää aika pitkälle. Eli 300 heppaa varmaan vaatii lähemmäs 8 tonnia kierrättämisen, niin se 3 litran kampura ei tule tällä vakiodamperilla. Tai siis kyllähän se kampura se kestää, vaan kun moottorista pyörii kaikki pultit irti sen takia siitä. Mutta sen lisäksi, että iskutilavuutta kasvattaa, sehän iskutilavuuden kasvut ei oikeastaan vaikuta tehoihin välttämättä. Se vaikuttaa lähinnä vääntöihin. Mutta toki kaikki on aina plussaa mitä saadaan. Mutta sen lisäksi, että iskutilavuutta kasvatetaan, niin sen lisäksi nostetaan puristuksia. Ja totta kai kun E85 saa pumpulta, niin tämä tehdään suoraan käymään pelkästään E85, eli erittäin korkeat puristukset tähän vehkeeseen. Se olisi tarkoitus tehdä se puristus vaan sopivalla männällä ja sopivan mittaisella kiertokangella. Ja mulla on semmonen suunnitelma, että minä käytän täältä tämmösiä N42 mäntiä. Nämä on 84 porauksella, niin kuin nämäkin moottorit alun perin. Mutta ne on
paljon matalammat, mitä M54 tai M52 tai näiden männät alun perin on. Matalemmat siis jopa mitä 3 litrasen männät. Ja näissä on tällaiset todella syvät venttiilikot, nyt todella syvät, mutta kumminkin syvemmät venttiilikolot, mitä näissä M5X-moottoreissa on alun perin, niin helpottaa sen kanssa. Ja sitten tässä on tarkoitus tehdä 140 millisellä veivillä. Ja sitten se on aavistuksen liian pitkä se 140 millinen veivi, mutta näissä männissä on 20 millinen männän tappi, eikä 22 millinen, niin kuin tuossa M5X männissä. Niin näissä on tehty semmonen epäkeskoholokitus tänne, eli se siirtää tätä männän tappia vähän alaspäin ja sillä saadaan 139 millinen kiertokanki tähän. Niin tällä olisi tarkoitus tehdä semmoset about 15:1 puristukset. Kuulostaa toki korkealta, mutta kun mennään E85, niin ei se pitäisi olla mikään ongelma. Ja sitten kun pakko pistää siihen tehotavoitteeseen niin aika jämyt nokaat, niin se jämyillä nokilla se dynaaminen puristus laskee sen verran alas, että oikeasti se puristus ei ole niin korkea, mitä se kuulostaa. Mutta tässä nyt tapahtui semmonen moka, että mä ostin nämä kiertokanget noissa 2-litrasessa M52 2,5, niissä on 140 milliset kiertokanget. Ja mä ajattelin, pistetään sitten 2-litrasen kiertokanget M54, koska ne on tällaiset oikein sirot ja vaparimoottorissa kaikki massa täällä, mikä voidaan poistaa, niin on plussaa, koska se parantaa kierrosherkkyyttä, tehoa ja kaikkia. Niin kaikki turhaamassa poistaa täältä, niin mä halusin nämä mahdollisimman sirot kiertokanget, mutta enhän minä sitä tajua, että M54 nämä on 145 milliset eikä 140 milliset. Niin nämä on nyt 5 milliä liian pitkät ja nämä tulee 5 milliä yli dekistä nämä nytten. Niin tämä pitää purkaa ja nämä epäkeskohologit siirtää 140 milliseen M52 TUn kiertokankiin, mikä totta kai ei ole tässä, koska tämä on 2.8 ja täällä on 135 milliset. Eli ne pitää jostain hommata, mutta tämä ei tämmöisenä toimi, mutta suunnitelma pitäisi toimia. Mutta katsotaan miten se menee. Sitten nokiksi mulla olisi tarkoitus pistää M54 P30 nokat, eli käytännössä pakonokka on siinä sama, mutta imunokassa olisi se enemmän nostoa. Ja sitten niistä hiua niin jämyt kuin pystyy näille vakiohydraulinostimille tekemään. Se vaatii ainakin sen, että okei, niistä voi hioa semmoset, että menee bolt on, mutta se kyllä jää se tehotavoite vaijaksi semmosella. Niin tehdään semmoset niin jämyt kuin yleensäkään pystyy ja sitten muokataan näitä nokkapukkeja sen verran niin, että se onnistuu se homma. Eli ainakin se hiotaan tarpeeksi perusympyrää pienemmäksi, niin se rupeaa se nosti ottamaan kiinni tänne nokkapukin reunaan, niin niitä pitää pirrata tai sorvauttaa isommaksi sun muuta. Ja en tiedä pitääkö jotakin läskäppejä sun muuta laittaa sinne, mutta kumminkin semmoinen tavoitteena, katsotaan miten se siitä sut-viituisten ajan kanssa. Että niin kuin näette, tämä ei hirveän pitkällä tämä projekti ole, että täysin sopimattomia osia ja moottori on vielä tässä näin kasassa. Että tää on tämmönen ikuisuusprojekti, tää on ollut mulla tosiaan jo vuosikaudet tässä suunnitteilla, mutta jos mä tästä pikkuhiljaa alkaa etenemään, kun saa se 30 moottori valmiiksi, niin sen takia nyt tehdään tänne esittelyvideo tästä hommasta. No niin, sitten vähän vielä muupuolista juttua, eli moni varmaan voisi kuvitella, että tähän pistetään läppärungot, kun semmonen tehotavoite tässä vehkeessä on vaan. Ja tämäkin on saatana poikki perinteisesti. No, niin kumminkin tähän ei olisi tarkoitus mitään läppärunkoja nyt tehdä, vaan tehdään vähän erilaisempi ratkaisu. Eli tämä kumminkin tulee tarkoituksella olisi tulla semmoisen käyttöautoon, millä ei tähän normaalisti tiellä pelkästään rallautuneita täysin menemään, niin se pelkkä piikkiteho ei ole tärkeää, vaan se pitää olla laakea vääntöalue. Ja se, että jos nuo läppärangot pirittää tuonne yläkerroksen hyväksi, niin ei välttämättä alhaalla toimi ollenkaan. Eli jos tarkoitus tehdä vähän erikoisempi ratkaisu, eli tänne N52 imusarja pistää tähän. Ja vähän vaatii jonkun se adapterin teon tuohon väliin, mutta kyllä nämä muuten pitäisi tähän toimia. Ja syynä se, että tässä on 2 disaventtiiliä. Täällä on disaventtiili ja täällä on disaventtiili. Niin näillä saadaan 3 eri pituutta tähän imusarjaan, toisin kuin 2, niin kuin tässä alun perin on tässä vehkeessä. Okei, on siinä tälle tyhjäkäynnille, mutta se on lähinnä vaan tyhjäkäynnin parantamiseksi nämä kanavat sille, että nämä ei ole oikeastaan vääntökäyrän kannalta tärkeitä. Mutta tosiaan tämä N52 imussa saadaan koko vääntöalueelle 3 semmoista vääntöhuippua virittämällä tämän näin, niin siksi olisi tarkoitus käyttää tämmönen. Ja tää varmaan ehkä tehdään näitä adaptereita paria eri mittaa, että saa viritettyä sitten tämä imusarjan mitan tähän koneelle sopivaksi. Mutta kumminkin tätä olisi tarkoitus käyttää tähän näiden 2 eri disaventtiilin kanssa, plus että tässä moottorissa, missä N52
onko se 3 litrainen tämmönen 24 venttiilinen aika lailla samanlainen mitä tämäkin on, niin siinä on kumminkin pikkusen vajaa 300 heppaa tehtaalta, mikä olisi varmaan ollut ehkä vielä järkevämpi lähtökohta tähän moottoriksi, mutta ne on vielä kalliita tällä hetkellä, niin ei semmoista, niin sen puolesta tämä imusanan pitäisi kyllä niin virratakin varmasti se 300 heppaa ongelmitta, että sekin on yksi plussa. Ja sitten tässähän on tämä kaasuläpän paikka on melko massiivinen, ihan vaan okei, NVIS 2 ei välttämättä normaalisti käytä sitä kaasuläppää, se sillä saatana Valvetronicilla säätää, mutta tämä kaasuläppä on melko massiivinen tässä pumppasäviöiden vähentämiseksi ja se mä nyt omasin tämmösen M62TUn ihan massiivisen kokoisen läpään, niin tämä mennään nyt tähän ihan bolt on. Toki tässähän tulee semmonen ongelma, että tässä ei ole tyhjäkäyntiventtiiliä tässä varkaisen ongellenkaan, niin tehdään tällä sähkökaasuläpällä sitten tyhjäkäynnin säätö ja tästä tosiaan tulee drive-by-wire-systeemi ja sitten näiden ohjaaminen on vähän semmonen, että en mä tiedä onnistuuko miltään aftermarket-ekulta näitä N52 läppiin, olisi se PV. No saattaa se nyt onnistua niiden ohjaaminen ja sun muuta. Mutta tarkoitus olisi varmasti joku Speeduno-pohjainen värkki kasata ohjaamaan ja jonkunnäköinen sähkökaasuläppä ohjaa sun muuta tekemään. Mutta tämmöistä mä oon tähän haaveillut. En tiedä tuleeko tämä onnistumaan, toimiko tämä sitten jos onnistuu ja muuta, mutta tämmöiset suunnitelmat tällä suurin piirtein tälle vehkeelle. Niin mä en tiedä, kaipa se esittelystä kelepaa. Seuraa sitten ihan varmaan purkamaan lisää tätä moottoria. Tästähän on jo venäkoppaa ja vanoksen osia muuta pöllitti jo Petri autoon. Ne on nyt siellä. Tää on tosiaan tulossa uudet tilalle tähän näin. Mutta pyydetään pöydän ympäri, katsotaan tuo öljypuoli tuolla. Siinä on muutama mielenkiintoinen juttu, mitä ehkä et ole nähnyt, jos olette pelkästään noitten M50 tai sinkkuanosvehkeiden kanssa pelannut, niin vilkastaanpa se vielä. Elikkä tähän tämä näyttää aika samanlaiselta kuin mikä tahansa M52. Toki täällä on tämä triggeripyörä täällä takana, eli Euro M52 sinkkuanoksissa se ei ole täällä, vaan se on täällä keulassa ihan normaalisti. Mutta tässä on tosiaan takana, mutta sitten tämä öljypumppu täällä, niin se, että se öljypumppu olisi se erillinen tuossa keulassa, niin sepä ei näissä olekaan, vaan se on tämmönen iso paketti tähän näin. Se nyt ei ole ihan oikeassa kohdassa, mutta tämmönen, eli tää on tämmönen yhdistetty vahvikelevy kautta loiskelevy kautta öljypumppu. Ja näissä on tämmönen iso hässäkkä tämä näin. Ja mä en tiedä, tämähän sinänsä osilta saattaa olla vahvempikin mitä se Vanos M52, koska tää on paljon jytympi sun muuta kuin mitä ne pikkulimut. Mutta tämä ei sitten tosiaan sido ollenkaan tätä lohkoa näihin kampuran pultteihin. Kaipa vaan todennut, että se ei ole tarpeenkaan. Ja en ole vielä päättänyt, että laitanko mä tällä systeemillä vai sitten erillisellä pumpulla ja sitten se vahvikelevy vai mitä tähän näin. Mutta tämmönen on tosiaan vähän erilaisena tuplavalosmoottorit pohjasta. Mutta ei kai siinä heittää varmaan pistää ossiin. Siinäkään tuskin mitään hirveän ihmeellistä on, mutta tehdäänpä se ja sitten joudutaan sovittelemaan noita osia tuonne sisälle. Ei varmaan tässä videossa vielä, mutta tänne esittelyvideo ei mulla oikeasti mitään tänne paikalle laitettavaa, mutta vaikka seuraavassa videossa ruvetaan vaikka alakertaa sovittelemaan paikalleen. On muuten by the way melko rapsakka tämä öljypohjan tiivistä, että ei ole varmaan hirviästi ne pitänyt öljyä sisällä tämä kone kyllä. Herra jumala. Joo, heti näköjään tähän vasta todennäköisesti käytetään ainakin tämä tuplavanoksen öljypumppua. Tähän on oikeasti tosi massiivinen verrattuna vaikka tuohon sinkkuvanoksen M52 ja non-vanoskoneeseen verrattuna on varmaan tuplasti paksumpi tämä öljypumppu. Eli ainakin öljypumppu nyt tuota vuoksi tulee tästä ihan autosta omaksi. Varmasti tuo tuplavanoksen takia tämä öljypumppu on tämmönen mahdoton möntti tässä, koska tuo PVM-ohjattu vanos oikeasti vie tosi paljon öljyä silloin kun se liikkuu. Niin on varmaan tämä iso pumppu sen takia, että öljynpaine tippuu vanoksen liikkuessa. Niin tätä nyt ainakin käytetään ja varmaan käytän koko se ison paketin mikä siinä tulee. Niin kerrotaan tämä tähän alkuun ennen kuin unohtuu kokonaan.
Niin, jos ette tiedä, niin näissä tuplavauskoneissa on tämmönen MLS-tiiviste. Eli tämän vakiotiivisteen puolesta näissä oikeastaan tarvii niinku ahtaessa välittää tästä tiivisteestä. Tämä kyllä kestää ahot aivan loistavaksi tämä MLS-tiiviste toisin kuin se perusmassatiiviste, mikä noissa vanhemmissa ei-tuplavanoskonneissa on. Nonni, mepä Poitsun kanssa tämä kansi purettiin ossiin. Se kovasti niin halusi auttaa, niin purettiin tämä kansi ossiin ja otettiin venttiilit ja jooset ja nämä kaikki irti sieltä. Sitten tosiaan ostin tämmösen pikku ultraäänipesuri. Tää oli ihan heräteostos, mitä tulee maksaa 100 mätään netissä siellä huvikseen ostin tämän, mutta aivan niin uskomaton tämä pesuteho tässä, näyttääpä vaikka minkälainen tuo mäntä oli pesun jälkeen, mutta aivan uskomaton tämä pesuteho tässä näin. Ja, kaikki nämä viimeisenä päälle puhtaan tämä venttiili. Okei, pakoventtiilitä piti hinkata ihan teräsarjalta, sai paskan pois, mutta muuta ihan saa mitä mä oon nakellut tänne, niin tää on puhistunut täysin tämä ultraäänipesuri niin tällä sain nuo puhtaaksi. Ja harmi vaan, että on melko pieni tää ultraäänipesuri, että ei ihan tämä kansi mahu tuon, että olisipa kiva olla joku pesuri tälle kannellekin, että sais tai oikeastaan kaikille muillekin moottoriosille. Pituttaa ruveta tuolla asfaltilla tai jossakin tuossa pihalla konttaamaan ja pesemäänkin tiskiharjalla sun muuta tätä ja näin. Mutta se on pakko tehdä, että ruvetaan seuraavaksi pesemään tämä kansi tästä näin ja muita osia, että nämä muut on puhtaana. Joo, eli tarjota mahdollisuus ostaa tämmönen käytetty osapesuri. Tää on tosiaan käytetty paska niinku helvetti, mutta oli edullinen ja tää on kyllä ihan korvaamaton apu näiden osien pessuille. Onpahan vihdoinkin tämmönen, mikä sitten olla suurin piirtein aina kun näitä tekee. Tällä oikeesti saa tosi puhtaaksi, riippuen varmaan pesuaineesta, mutta ainakin mitä mä pistin, niin saa kyllä tosi puhtaaksi nämä osat tällä pesurilla. Niin mennäänpä tämä kansi seuraavaksi. Siinäpäs nyt lohko purettuna ja suurin piirtein pestynäkin sillä lailla pestynä, että ei ole ihan öljylimaisuus muuta, että kehtaa tuonne koneistamolle viiä. Pitää koneistamon reissun jälkeen pestä vielä toisen kerran tämä lohko niin sitten asentaa ja kaikki lastut sun muuta pois. Niin ei se ole ihan viimeisen päälle kaikki hinkata, kun tosiaan vielä pestää uudestaan. Vaan sitten mielenkiintoisia juttuja, mitä se hoksasin, niin mä en tiedä, ainakin tämä pitäisi kameralla näkyä, niin nämä on ruosteessa nämä rautaosat täällä moottorissa. Ei se tuossa Campurossakin taisi olla, mutta nämä laakeripukit on ruosteessa ja sitten täällä tämä, nyt ainakaan kameralla näyttää tässä otapa näitä tarkemmin, niin sillä pyttyjen alava-ajat, kun on niin ruosteessa, niin siellä se tarkoittaa sitä, että nämä moottorit niin pihalla siis on todella kauan aikaa käyttämättömät. Nämä on niin päässyt ruostumaan. Siinä ei haittaa mitään, mutta harvinaisesti näkee näin kauan aikaa paikallaan seisuttu tämmöistä moottoria, että päässyt ruostumaan aina tuutteita sisällä. Että se pitää melko kauan aikaa seistä säitten armoilla, että öljyt valluu täältä pinnota pois ja alla sitten niin kosteessa aikaa vaikuttamatta ruostuttaa. Mutta semmoista toi näkyy, se ei näistä tosiaan haittaa mitään. Ja nyt taas tää porataan tämä lohko nyt tälle uudelle männälle täällä näin, kiristelin nämä laakeriputkin paikalle ja nämä pultit ei kyllä oikein tähän, mutta nyt johonkin momenttiin veety siihen, että
jos se nyt vähän vaikuttaa tuohon muotoon, niin se nyt vaikuttaa sen verran mitä se tekee. Epäilen kyllä, mutta onpahan aika verran tässä paikallaan. Niin mä käyn kippaamassa tämän tonne koneistamolle ja sitten tässä ja tämäkin video aikana on suunnitelmalla muuttunut minkälainen alakerta tähän tulee. Niistä kietokangista ei tietääkin jo, mutta männistä sitten seuraavassa videossa lisää, että minkälaiset männet tähän tulee. Niin. Opetellaan tämä video tähän näin, otan tämän tästä huomenna mukaan ja käyn kippaamassa koneistamolle koneistettavaksi näille männille sopivaksi tämä lohkon tästä näin. Niin semmoista sitä seuraavaksi.